pitkätöistä. Tää on video. Joo. Odottaa. Siellä se syö. Kato. Älä vittu. Kato, 10 on. Ei oo 10. Mä otan pyrstön kautta. Ota vaan. Ota lähemmäs. Vähän lähemmäs. Kato nyt. Ei pysy. Ei pysy. Vittu. Odota. Se on kyllä se ysikäsi hiukan asti tulee. Joo, heti kun mä saan vähän lisää pyöriä. On se 10. Otas hiukan. On kennetys. On kaivit. Mennäänpä tähän syömivesiin ja kalakoon kasvaa. Kaitsu perkele!